Oikein hyvää iltapäivää, arvoisat median edustajat paikan päällä sekä kaikki verkkolähetystä seuraavat. Tervetuloa tähän työ- ja elinkeinoministeriön tiedotustilaisuuteen. Hallitus on juuri antanut eduskunnalle esityksen pohjoismaisesta työvoimapalvelumallista, jossa yksilölliset palvelut tukevat työnhakua aikaisempaa paremmin. Tämä on tämän tilaisuuden aihe ja sitä tarkemmin avaavat meille tänään työministeri Tuula Haatainen sekä TEMin virkamiehet. Minä olen Mikko Koivumaa, TEMin viestintäjohtaja ja tämän tilaisuuden moderaattori. Pari sanaa tilaisuuden juoksutuksesta. Alussa työministeri Haatainen avaa meille pohjoismaisen työvoimapalvelumallin pääperiaatteita ja kertoo, miten se liittyy hallituksen laajempaan uudistukseen ja laajempaa työllisyystoimien kokonaisuutta ja muita keskeisiä toimia. Tämän jälkeen Ahti Avikainen TEMistä sekä Timo Meling avaavat tarkemmin pohjoismaisen työvoimapalvelumallin sisältöä. Tämän jälkeen on vuorossa median kysymysvastausosio ja siinä meillä on edellisten lisäksi tarvittaessa vastaamassa kysymyksiin myös Kimmo Ruut ja Jan Jelt työ- ja elinkeinoministeriöstä. Meillä on aikaa 14.30 asti ja tämän tilaisuuden materiaalit julkaistaan teema.fi-verkkosivulla ja tallenne myös siellä sekä vn.fi-sivuilla. Mutta aloitetaan. Työministeri Tuula Haatainen, olkaa hyvä. No niin, hyvää iltapäivää kaikille tiedotusvälineiden edustajille ja tervetuloa tähän tiedotustilaisuuteen. Eli kerron ensin tässä lyhyesti tästä isosta kuvasta. Mehän olemme hallituksessa sitoutuneet siihen, että päätämme toimenpiteitä, joilla saavutetaan 80 000 lisätyöllisen määrä. Ja tämän osalta me olemme nyt likimain päässeet maaliin. Se on hyvä saavutus. Ja näitä toimenpiteitä ja vaikutusarvioita meillä on koottuna TEMin verkkosivuilla, eli sieltä löytyy tietoa tästä. No, hallitusohjelman mukaan työllisyysaste nostetaan 75% tämän vuosikymmenen puoliväliin mennessä. Ja nyt on hieno tilanne, koska talouden vire on selvästi nyt auttanut ja meillä on selvästi verrokkimaita pienempi tämä koronakuoppa. Ja kaikki tämä auttaa meitä siihen, että me tulemme tuon työllisyystavoitteen työllisyysasteessa saavuttamaan. Mutta tämä vaatii edelleenkin työtä ja sitä työtä me teemme täysillä. Tällä hetkellä elokuun työllisyysaste, eli niin sanottu trendiluku, on 72,8%. Eli trendiluku tarkoittaa, että siitä on poistettu nuo kausivaihtelut. No, nyt näiden jo päätettyjen toimien lisäksi, niin meillä on tulossa vielä 110 miljoonan euron julkista taloutta vahvistavat työllisyystoimet. Ne tullaan päättämään helmikuun puoliväliin mennessä. Ja näillehän alkuperäinen tavoite oli tämän hallituskauden loppuun, mutta tässäkin kiirehdimme ja tulemme tekemään ne helmikuussa. Tämä valmistelu- ja vaikutusarviotyö on vielä kesken, joten niihin en nyt tässä esityksessä mene. Mutta tässä on kysymys nyt siitä, että Suomi siirtyy työllisyyspolitiikassa pohjoismaiselle linjalle. Työllisyyspalvelut laitetaan nyt kerralla kuntoon. Muihin Pohjoismaihin verrattava työllisyysaste, niin sehän käytännössä kyllä tarkoittaa sitä, että meidän pitää pystyä siirtymään myös työllisyyspolitiikassa hyödyntämään niitä keinoja, jotka muissa Pohjoismaissa on onnistuneesti hyödynnetty. Eli tässä tavoitteena on muuttaa työvoimapolitiikan suuntaa tällaista passiivisesta enemmän aktiiviseen ja kohdentaa palveluja nykyistä tehokkaammin ja vaikuttavammin. Tämä kaikki vaatii meiltä isoja reformeja. Se ei itsestään tapahdu. Tarvitaan muutoksia palveluihin, tarvitaan muutosta toimintaotteeseen ja toimintatapoihin. Me tarvitsemme muutoksia rakenteisiin ja näitä kaikkia nyt Sanna Marinin hallitus tekee voimallisesti. Samalla pyrkimyksemme on myös parantaa työmarkkinoiden kohtaantoa, johon tarvitaan näiden budjettiriihen lisätoimien lisäksi myös pidemmän aikajänteen toimia
Osaltaan siihen myös vastaa tämä pohjoismainen työvoimapalvelumalli. Nämä parhaat pohjoismaiset käytännöt työllisyyden edistämiseksi näkyy tässä kuvassa. Näitä hyviä käytäntöjä, joita me haluamme hyödyntää, niin ovat esimerkiksi tänään hallituksen antama esitys pohjoismaisesta työvoimapalvelumallista. Näihin kuuluu myös Suomen mallin rakentaminen osatyökykyisten työllistämiseksi, eli tämä yhtiön perustava Työkanava Oy, ja sitten työllisyyspalveluiden siirto paikallistasolle kuntiin, jota valmistellaan tätä uudistusta, ja sitten palkkatukiuudistus, joka on myös valmisteilla. No, tässä pohjoismaisessa työvoimapalvelumallissa niin työttömien palvelut nyt vahvistuvat ja uudistuvat, ja samalla myös seuraamusjärjestelmä tulee nykyistä kohtuullisemmaksi. Ja tässä tullaan nyt huolehtimaan siitä, että oikeudet ja velvollisuudet ovat myös tasapainossa. Jatkossa palvelut ovat entistä yksilöllisempiä ja tiiviimpiä. Tämä on nyt tässä hyvin olennaista. Nimittäin työtöntä työnhakijaa ei jätetä yksin pitkiksi ajoiksi ihmettelemään sen työttömyyden kohdatessa, että mitä tässä pitäisi tehdä ja mihin voisi suuntautua, vaan tukea tähän työnhakuun saa nyt sitten nopeasti. Ja kansainvälisen tutkimuksen mukaan niin juuri tämä työnhakijan, työttömän kohtaaminen säännöllisesti, niin se on kaikkein se vaikuttavin keino. Eli tämä tiivis työnvälitys ja työnhaun seuranta, niin ne selvästi lyhentävät myös työttömyysjaksoja. Jos me ajatellaan esimerkiksi työttömyydestä aiheutuvia kustannuksia, niin varmasti tämä siihen alkuvaiheeseen vaikuttaminen tulee myös alentamaan työttömyyskustannuksia. Pohjoismaisen työvoimapalvelumallin arvioidaan kasvattavan työllisyyttä noin 9 500–10 000 henkilöllä, ja nämä työllisyysvaikutukset syntyisivät sitten vuodesta 2025 alkaen. Nämä on valtiovarainministeriön arvioimat työllisyysvaikutukset. No, jotta tämä yksilöllinen palvelu olisi mahdollista, niin resursseja on pakko lisätä. Nykyiset resurssit eivät siihen riitä, ja siksi niitä palveluja ei niin paljon ole ollutkaan saatavissa. Eli nyt hallitus selvästi lisää työllisyyspalveluita, niitä resursseja 70 miljoonalla eurolla, ja tällä 70 miljoonaa eurolla pystytään palkkaamaan laskennallisesti 1200 uutta virkailijaa, joka on 40% lisäys nykyisiin resursseihin verrattuna. Ja tämä on huima nosto, joka tulee myös näkymään näissä palveluissa. Tämä uudistus tulee voimaan sitten toukokuussa 2022. Jos katsotaan sitten näitä, että mitä nämä tiiviit palvelut sitten ovat, niin tässä tämän pohjoismaisen työvoimapalvelumallin, niin sen voisi ajatella rakentuvan näistä kolmesta kokonaisuudesta. Eli ensimmäisenä on yksilöllisen palvelutarpeen arviointi. Ja se tarkoittaa sitä, että siinä käydään silloin läpi jokaisen työnhakijan yksilöllinen palvelutarve, käydään läpi osaaminen, mitä tämä työtön ihminen osaa ja mikä hänen osaamistasonsa on ja mitkä ovat mahdollisuudet hakea töitä. Ja jos tämän työnhakijan edellytyksissä hakea töitä ja työllistyä olisi puutteita, niin hänen palvelunsa näin ollen tässä mallissa nopeutuisi. Eli päästään aiemmin käsiksi niihin ongelmakohtiin, jotka ehkä siellä taustalla estää työllistymistä. No sitten toiseksi, niin tämä tiivis työnhaun tuki, niin se tarkoittaa sitä, että tämä työnhakijan ja asiantuntijan, siis TE-toimistovirkailijan ensimmäinen kohtaaminen, niin se tapahtuisi jo 5 arkipäivän kuluessa siitä, kun työtön on ilmoittanut työttömäksi. Ja tämän jälkeen työnhakija saisi sitten tukea tähän työnhakuunsa entistä tiiviimmin, ja työnhaun alkuvaiheessa tämä työnhakija tapaisi TE-toimiston virkailijan aina 2 viikon välein. Myös
työttömyyden pitkittyessä, niin tätä tukea tarjottaisiin tiiviisti. Ja sitten kolmantena asiana omatoiminen työnhaku. Se puolestaan tarkoittaa sitä, että työnhakija itse lähtökohtaisesti hakisi työpaikkoja ja katsoisi, että mihin hän voi työllistyä. Eli tässä tulee nyt muutos, ajatustavan muutos ja käytännössäkin muutos entiseen. Eli me luotamme ihmiseen, että hän itse tietää, millaisia työpaikkoja hän hakee. Ja asiantuntijat sitten, virkailijat, auttavat ihmistä tässä työn haussa sopivien työpaikkojen etsinnässä. Ja mitä sitten lasketaan näihin tähän työnhakuun, että mitä se on, niin siihen laskettaisiin esimerkiksi työhakemusten tekeminen tai avoimen työhakemuksen lähettäminen yritykseen työnantajille. Ja kuitenkin sitten niin, että näiden haettavien työmahdollisuuksien pitää olla sellaisia, että tällä työnhakijalla on ihan perustellusti voidaan olettaa, että hän voisi niihin työllistyä. Ja sitten seuraava, anteeksi, dia 6, se on edelleen sama dia. Eli tässä on nämä kolme elementtiä, joista tämä Pohjoismaiden työvoimapalvelumalli niin kuin tämän palvelun osalta muodostuu. Ja jos nämä edellytykset sitten työllistyä olisivat kunnossa tällä hakijalla, työttömällä, niin työnhakijan tulisi hakea 4 työmahdollisuutta kuukauden aikana. Ja tämä on kuitenkin sellainen niin kuin perusperiaate, mutta siitä voidaan sitten myös poiketa. Esimerkiksi jos työnhakijan työkyky on alentunut, tai sitten hän asuu alueella, jossa työpaikkoja ei juuri ole avoimia työpaikkoja saatavissa. Mutta työnhakijan olisi siis jatkossakin kuitenkin haettava työtä työttömyysetuuden saamiseksi, mutta nämä mahdollisuudet vaikuttaa omaan työnhakuun kasvaisivat. Ja se, että tässä yksilö itse päättäisi sen työnhaun ja sen prosessin, hänellä olisi vain tämä määrällinen tavoite, joka sovitaan siinä työllisyyssuunnitelmassa, ja sitten mikä on olennaista, että tässä myös karenssit tulee merkittävästi kohtuullisemmaksi. No ennen kuin sitten mennään tarkemmin tähän pohjoismaisen työpalvelumallin yksityiskohtiin, sitä kohta esittelee meidän virkamiehet, niin sanon muutamia sitten elementtejä vielä näistä hallituksen keskeisistä työllisyysuudistuksista, joita tässä on tehty ja tullaan tekemään. TE-palvelujen siirto kunnille vuoden 2024 aikana, niin se on iso uudistus ja se tulee muuttamaan monella tapaa. Meillähän on nyt tällä hetkellä käynnissä nämä työllisyyden kuntakokeilut, jotka omalta osaltaan sitten ovat niin kuin eteinen sinne pysyvään järjestelyyn, eli ne valmistelevat jo sitä siirtoa ja tuottavat meille tietenkin tärkeää tietoa, että mitä tässä tämän valmistelun tueksi tarvitaan. Ja se, mitä tässä haetaan tällä siirrolla, niin on, että kun TE-palvelut nyt siirretään kunnille, niin ne tulevat lähemmäksi asukkaita. Ja siellä kunnassa on jo nyt olemassa koulutuspalvelut, siellä on elinkeino- ja kotoutumispalvelut, ja kun siihen liittyy sitten työllisyyspalvelut, niin nyt sitten saman järjestäjän vastuulla on jatkossa palvelut, jotka kaikki pystyvät sitten edesauttamaan sitä nopeampaa työllistymistä. Ja kunnilla on hyvät lähtökohdat siihen, että ne voi tarjota asiakkaille tämmöisiä kohdennettuja ja myös ne paikalliset työmarkkinat huomioivia sopivia palveluita. Uskoisin, että paikalliselle tasolle tulee niin kuin joustavuutta näiden palveluiden muotoiluun. Ja uudistukseen ollaan myös rakentamassa tämmöinen kannustava elementti, ja sitä valmistellaan yhteistyössä valtiovarainministeriön kanssa. Tämä valmistelutyö on käynnissä, ja olemme tiivissä yhteistyössä eri sidosryhmien kanssa ja kuntien kanssa, ja tavoitteena on, että tämä hallituksen esitys annettaisiin ensi syksynä. Ja olemme myös jo työllisyyden edistämisen ministerityöryhmässä linjanneet tämän järjestämisvastuun suuruuden, minimimäärän,
siis väestöpohjan, me emme puhu väestöpohjasta, vaan työvoimapohjasta. Eli työvoimapohjan pitää olla tämän linjauksen mukaan vähintään 20 000 henkeä. Ja olemme myös linjanneet, että TE-toimistojen henkilöstö siirtyy nyt sitten näihin kuntiin virkamieslain mukaisesti liikkeen luovutuksella tehtäviensä mukana ja pääsääntöisesti näillä nyt olemassa olevilla tehtävän kuvilla. No sitten toisena on rekrytukikokeilu, jolla kannustetaan yksinyrittäjiä palkkaamaan ensimmäinen työntekijä. Tämä esitys annettiin viime viikolla ja tässä on ihan niin kuin selkeä koeasetelma tulossa, eli tällä tutkitaan sitä, että madaltaako tämä palkkakustannuksiin maksettava rahallinen tuki rekrytointikynnystä. Ja yritykset tullaan valitsemaan tähän kokeiluun satunnaisotannalla. Ja tämä asiahan tästä paljon puhuttu eri aikoina, eri vaiheissa. Me tiedämme, että meillä on paljon Suomessa yksinyrittäjiä, joilla olisi mahdollisuus myös työllistää muita, mutta se kynnys on jollain tavalla korkea ja tässä halutaan nyt sitten tällä kokeilulla selvittää sitä, että voisiko tätä ensimmäisen työntekijän palkkaamisen kynnystä madaltaa tällaisella erillisellä rekrytointituella. No sitten myös palkkatuki uudistuu. Palkkatukihan on paljon käytetty, sitä on erityisesti Ruotsissa käytetty paljon. Se on myös yksi Ruotsin hyvien työllisyyslukujen takana oleva fakta. Ja hallitus haluaa tälläkin palkkatukiuudistuksella nyt sitten lisätä sen palkkatuen käytettävyyttä ja tehdä siitä joustavamman. Tavoitteena on lisätä erityisesti yrityksissä tätä palkkatuen käyttöä, muun muassa tämmöistä työnantajabyrokratiaa tullaan vähentämään. Ja tämän uudistuksen on tarkoitus tulla voimaan sitten vuoden 2023 alusta. Tässä valmistelutyö on vielä kesken, mutta tavoitteena on, että yhdistämme näitä tukiprosentteja, helpotamme näitä myöntämisen edellytyksiä, täsmennetään myös sitten tätä takaisinottovelvoitetta ja lisätään uraohjausta ja tietenkin tiedottaminen on tärkeää. Tällä hetkellä nämä osaamisen puutteen perusteella nämä palkkatuen tukiprosentit ovat 30, 40 tai 50% palkkakustannuksista ja sitten vamman ja sairauden perusteella tuki on nykyisin 50% palkkakustannuksista. Niin jatkossa tämä yksinkertaistuisi niin, että tukiprosentti osaamisen puutteen perusteella olisi 50% palkkakustannuksista ja vamman tai sairauden perusteella se olisi 70%. Sitten seuraavana on tämä uusi erityistehtäväyhtiö työllistämään osatyökykyisiä. Eli tämä on meidän syksyn toinen tärkeä esitys työllisyyden edistämiseksi, jossa nimenomaan fokusoidutaan osatyökykyisiin ja siellä vielä niihin osatyökykyisiin, joilla on vaikeuksia, erityisiä vaikeuksia niin kuin työmarkkinoille päästä. Puhutaan vammaisista, esimerkiksi kehitysvammaisista ja niin edespäin. Ja tämän yhtiön nimi on nyt Työkanava Oy, Jobkanal, ja tämähän on sitä oman sukua välittäjä, eli se rakkalla lapsilla on monta nimeä, tämä ensimmäinen työnimi oli välittäjä, mutta nyt se, millä nimellä tätä yhtiötä tullaan kutsumaan, on Työkanava. Ja hallituksen esitys on tarkoitus antaa tästä nyt pian, ja sitten voimme käydä siitä erikseen myös esittelemme sitä myös sitten tullaan esittelemään erikseen. Mutta lyhyesti, että sen mikä tässä on taustalla, niin on fakta, että meillä on Suomessa arviolta 20-30 000 osatyökykyistä työmarkkinoiden ulkopuolella ilman, että heidän työllistymistään voidaan mitenkään merkittävästi tukea nykyisillä palveluilla. Ja tämä Työkanava Oy tukee juuri näitä kaikkein vaikeimmassa asemassa olevia osatyökykyisiä työllistymisessä. Ja jatkossakin tarvitaan myös muita toimenpiteitä ja tarvitaan myös muita toimijoita, joita tälläkin hetkellä on osatyökykyisten osalta, mutta tämä fokusoituisi tähän vaikeimmin työllistyviin ryhmiin. Ja asia on niin, että jotta me saisimme työllisyysastetta nostettua, niin meidän pitää kyetä
entistä paremmin saamaan töihin niitä ihmisiä, joilla on työhalua, mutta jotka jostain syystä tämä yhteiskunta ei näe heitä, he eivät löydä polkuaan työhön ja ovat ikään kuin, he ovat niin kuin tahtomattaan syrjässä työmarkkinoilta. Ja tässä erityisesti osatyökykyiset ovat sellainen ryhmä, joka tuntuu jäävän syrjään. Ja minusta on tärkeää, että se meidän viestimme yhteiskunnassa on, että kaikilla on oikeus työhön ja kaikki on voitava kokea olevansa osallisia ja kokea myös, että he saavat tukea yhtä lailla siihen työllistymiseensä. No, korkea työllisyysaste, niin se edellyttää myös osaamista ja siitä syystä jatkuva oppiminen on olennaista ja myös, että työelämä on myös hyvää. Että tässä on, tämän työelämän pitää olla imukykyistä ja sen pitää olla sellaista, että siellä on pitoa, että pysytään siellä työelämässä ja sitten tietenkin pitää olla ihmisillä mahdollisuus täydentää osaamistaan työuran aikoina. Ja tässä työelämän murroksessa tämä erityisesti korostuu. Työntekijöiden osaamisen kehittäminen, niin se on edellytys sille, että yritykset myös löytävät ne osaajat, joita he tarvitsevat. Kun on yritykset tehneet selvityksiä ja kysyneet, että miksi ei löydy työntekijöitä, tämä kohtaanto-ongelma, niin yritykset vastaavat, että ei löydy oikeaa osaavaa työntekijää. Eli kyllä osaaminen on tässä ihan fokuksessa ja sen vahvistaminen, jotta voimme myös varmistaa, että yrityksissä on työntekijöitä tai julkisella sektorilla, jossa on kova pula eri ammattiryhmistä. No, tämä jatkuvan oppimisen uudistus, hallituksen keskeinen toimi, niin on nyt valmisteltu niin, että se on tehty parlamentaarisesti ja nämä yli hallituskausien ulottuvat linjaukset on nyt valmistuneet viime vuonna ja tämä toimeenpano on aloitettu. Ja yksi keskeinen elementti tässä nyt tämän jatkuvan oppimisen näkökulmasta on se, että nyt on perustettu jatkuvan oppimisen ja työllisyyden palvelukeskus. Ja se on tuonne Opetushallituksen kylkeen perustettu ja johtajaksi valittiin viime viikolla Kirsi Heinivirta. Ja se on työnsä aloittamassa ja nyt tässä tämän vuoden lopulla saa käyntiin sen. Ja sen on nyt sitten nimensä mukaisesti pyrittävä työelämää ja jatkuva oppimisen välineillä niin edistää sitä, että työllistyminen on mahdollista. Ja tämä palvelukeskus tukee myös sitten näiden osaamis- ja koulutuspalveluiden tuottajia ja tuo jatkuvuutta näiden kaikkien palvelujen kehittämiseen. Ja tietenkin se myös sitten täydentää näille työikäisille suunnatun nykyisen koulutustarjonnan aukkopaikkoja. Eli käytännössä tarkoitus on niin kuin entistä enemmän täsmäkeskittyä siihen, että näitä osaamisvajeita voidaan täydentää, jotta työllistyminen on mahdollista. No, tämän lisäksi on tärkeää huolehtia siitä, että siis työelämässä jaksetaan ja pysytään aina eläkeikään asti työkykyisinä. Ja tätä työtä tämän jatkuvan oppimisen parlamentaarisen työn tukemisen lisäksi niin edistää tietenkin työ 2030-ohjelma, jota me yhdessä STM:n kanssa vedämme. Eli se on STM:n, TEMin ja työmarkkinajärjestöjen ja muiden työelämän toimijoiden yhteishanke. Ja tämän ohjelman operatiivisesta toteutuksesta vastaa Työterveyslaitos, ja sen yhtenä tavoitteena on nostaa työhyvinvointi Suomessa maailman parhaaksi vuoteen 2030 mennessä. No, vielä sitten tämän pohjoismaisen työvoimapalvelumallin pääperiaatteet, niin tässä tämän yksilöllisen työhön tuen ja siihen liittyvän palveluiden lisäämisen, niin se voisi tiivistää kolmeen asiaan. Ensiksi nyt palvelut laitetaan kerralla kuntoon, sitten lisäämme palveluita merkittävästi siten niin, että meillä on noin 1200 virkailijaa enemmän lisää, ja näin saamme työttömille työnhakijoille entistä paremmat tiivimmät palvelut sinne heti alkuvaiheessa. Toinen keskeinen muutos nykyiseen on se, että työnhakija itse päättää, mitä työmahdollisuuksia hakee, ja hänen on haettava nyt keskimäärin yhtä työpaikkaa viikossa, eli se 4 kuukaudessa. Kolmanneksi
karenssit kohtuullistetaan nyt merkittävästi nykyistä lievemmiksi. Eli nämä on ne keskeiset asiat, joita tässä uudistuksessa tullaan tekemään. Mutta nyt pyytäisin, että meidän valmistelijat kävisivät sitten tarkemmin tämän pohjoismaisen työvoimapalvelumallin läpi näitä yksityiskohtia ennen kuin sitten siirrymme kaikki yhdessä vastaamaan kysymyksiin. Kiitos. Kiitos ministeri. Ja seuraavaksi tosiaan ensin Ahti Avikainen ja sitten Timo Meling työ- ja elinkeinoministeriöstä avaavat vielä tarkemmin tätä pohjoismaisen työvoimapalvelumallin mallia. Ahti Avikainen, ole hyvä. Kiitos ministeri. Kiitos puheenjohtaja. Tämän pohjoismaisen työvoimapalvelumallin pääpiirteet tosiaan voi kiteyttää aika hyvin siihen, että heti työnhaun käynnistymisen jälkeen seuraa entistä tiiviimpi yhteydenpito TE-toimiston tai kunnan ja sitten työnhakijoiden kanssa. Eli voi sanoa, että työnhakijaa ei jätetä yksin. Ensimmäiset kohtaamiset tulee nopeasti. Jo 5 päivän jälkeen työnhaun käynnistymisestä on alkuhaastattelu. Sen jälkeen työnhakija tapaa TE-toimiston asiantuntijaa tai kunnan asiantuntijaa 2 viikon välein, aina 3 kuukauden työttömyyden kestoon saakka. Ja sen 3 kuukauden jälkeen, jos työttömyys on jatkunut siihen asti, niin seuraa omatoiminen työnhaun jakso. Jos sitten työttömyys jatkuu 6 kuukauteen asti, niin sen jälkeen aina 6 kuukauden välein seuraa tämmöinen tiiviimpi 1 kuukauden mittainen jakso, jossa 2 viikon välein sitten on edelleen taas näitä työnhakukeskusteluja ja tapaamisia työnhakijan kanssa. Ja niin kuin tässä aikaisemmin on jo todettu, niin tämä yksilöllisen palvelun lisääminen edellyttää myöskin resurssilisäyksiä ja onkin saatu sitten 70 miljoonan euron vuosittainen määräraha, jolla voidaan sitten henkilöstöresurssia lisätä noin 1 200 uudella virkailijalla. Seuraava. Ja tämän pohjoismaisen mallin tavoitteena on nopeuttaa työllistymistä ja saada lisää vaikuttavuutta työllistymistoimiin myöskin palvelujen kautta. Ja henkilökohtaisessa työllistymissuunnitelmassa sovitaan heti alkuvaiheessa näiden haettavien työmahdollisuuksien työpaikkojen määrästä, mikä on lähtökohtaisesti 4 hakemusta kuukaudessa, mutta siitä voidaan joustaa, jos on joku perusteltu syy, esimerkiksi alueen työmarkkinatilanne tai työttömän työkyky, esimerkiksi sairaus tai vamma, mikä haittaa työllistymistä olennaisesti. Ja ei ole tarkoitus, että keneltäkään edellytettäisiin mitään semmoista työnhakua tai semmoisten paikkojen hakua, mihin ei ole niin kuin riittävää osaamista, kokemusta tai työkykyä. Ja työnhakija itse lähtökohtaisesti valitsee nämä paikat, mihin tekee hakemuksia. Ja hakemustehtailuun ei haluta mennä, vaan työnhakijan oma intressi on tässä huomiossa ja työhakemuksia voi tehdä avoimesti ilmoitettuihin paikkoihin, voi tehdä avoimen hakemuksen yritykseen tai voi muuten olla suoraan yhteydessä työnantajiin. Ja näiden työhakemusten työpaikkamahdollisuuksien tulee olla realistisia, eli sellaisia, että mihinkä työnhakijan omat edellytykset soveltuu, esimerkiksi työhistoria, työkokemus, osaaminen ja myöskin työkyky. Ja tarkoitus on, että työnhakija raportoi tästä työnhaustaan pääsääntöisesti verkkopalveluvälityksellä, mutta varsinkin kun näitä tapaamisia, työnhakukeskusteluja on, niin silloin on mahdollisuus myöskin saada tukea ja raportoida näistä hakemuksista, mutta pääasiassa verkkopalveluvälityksellä. Kiitos.
Arvoisat kuulijat, tässä tosiaan kokonaisuuteen liittyy aika merkittäviä työttömyysturvan seuraamusjärjestelmän muutoksia. Ja nämä muutokset toteutuvat oikeastaan kahdella eri tavalla. Eli avaan näitä vähän nyt esimerkkien kautta. Eli nykyisin, jos työnhakija kieltäytyy varmasta työpaikasta tai eroaa työstä ilman pätevää syytä, hän saa yleensä 90 päivän korvauksettoman määräajan eli karenssin. Hallitus on esittänyt, että näitä karensseja lyhennettäisiin 45 päivään. No sitten semmoinen rakenteellisesti vähän isompi asia liittyy työnhakuun ja palveluihin osallistumista koskeviin karensseihin. Eli näitä seuraamuksia hallitus on esittänyt, että porrastetaan. Eli ensimmäisestä laiminlyönnistä tai unohduksesta tai erehdyksestä työnhakijaa muistutettaisiin jatkossa siitä, että mitkä hänen velvollisuutensa ja oikeutensa työnhakijana ja työttömyysturvan hakijana ovat. Ja jos sitten katsotaan porrastusta vähän tarkemmin, niin tarkoittaisi sitä, että sitten jos tulee toinen laiminlyönti, niin siitä tulisi 5 etuuspäivän karenssi. Jos vielä laiminlyönnit jatkuu, niin kolmannella kerralla tulisi 10 päivän karenssi ja vasta 4. kerralla työttömyysturvaoikeus lakkaisi toistaiseksi. Eli jos taas peilataan nykytilaan, niin nykyisin työnhakijalle yleensä ensimmäisellä kerralla laiminlyönnestä asetetaan 60 päivän karenssi ja sitten toisesta laiminlyönnistä puolen vuoden aikana niin lakkautetaan työttömyysturvaoikeus toistaiseksi. Eli tähän nähden tämä porrastaminen on aika isokin muutos ja lievennys tähän nykyiseen järjestelmään. Kiitos. Kiitos Ahti Avikainen ja Timo Meling. Ja nyt on aika ottaa medialta kysymyksiä. Ja kysymyksiä otetaan tällä kertaa sekä tältä Valtioneuvoston Linnan tiedotustilasta läsnä olevilta toimittajilta sekä sitten tutusti Zoomin kautta kättä nostamalla. Ensimmäinen kysymysvuoro on Hanna Grosten, Lahtinen Iltalehti. Ole hyvä. Hei, kysyisin työministeri Haataiselta vielä tästä, kun jo ennen kuin näitä yksityiskohtia tai nyt esitystä annettiin, niin on paljon nähty näitä yhtäläisyyksiä tuohon edelliseen hallituksen aktiivimalli kakkoseen, eli omatoimisen työnhaun malliin, niin voisitteko kertoa, että mitkä asiat nyt sitten tästä uudesta mallista tekevät sellaisia, että kun SDP:hän sitä muun muassa sitten vastusti viime kaudella, niin miksi tämä uusi malli on parempi? Tämä pohjoismainen työvoimapalvelumalli, Sanna Marinin hallituksen lähtökohta tässä mallissa on se, että ihmiselle ei aseteta sellaista velvoitetta, josta hän ei pystyisi selviytymään. Eli edellisen hallituksen tämä aktiivimalli, joka lakkautettiin, niin perustui siihen, että tälle työttömälle työnhakijalle tehtiin työtarjouksia ja hänen piti niitä hakea. Karenssit olivat paljon suuremmat, niin kuin tässä kerrottiin. Ne karenssit siis lievenevät, mutta se olennainen kysymys on siinä, että nyt ajattelutapaa muutetaan niin, että työtön itse hakee näitä työpaikkoja. Eli ei niin, että virkailija tarjoaa sieltä jatkuvasti paikkoja, joita pitää hakea, ja sitten tämän työttömän pitää hakea sitä työpaikkaa, vaikka se ei ehkä hänelle olekaan koulutuksen ja osaamisen kannalta se paras mahdollinen. Toinen asia oli se, että tässä aktiivimallissa, niin edellisen hallituksen mallissa työttömän työnhakijan piti osallistua toimenpiteisiin ja hakea työpaikkoja, ja jos hän ei työllistynyt tähän työpaikkaan, jota haki, niin hän menetti osan työttömyysetuudestaan. Ja se koettiin epäreiluksi, se koettiin vääräksi, ja siitä syystä se poistettiin. Eli nyt tällaista elementtiä tässä ei ole. Tässä siis luotetaan ihmiseen työttömään, että hän tietää itse, mitä työpaikkoja hän hakee. Hän saa siihen nyt entistä voimallisemmin, tiiviimmin palveluja tuekseen heti alkuvaiheeseen. Eli erona on myös se, että noin 40% lisääntyy nyt virkailijoiden määrä TE-palveluissa,
Ja me nopeutetaan sitä yhteydenottoa myös työllisyyspalveluiden virkailijan ensimmäinen kohtaaminen tulee olemaan 5. päivänä työttömyyden alkamisesta ja sitten 2 viikon välein, jossa käydään sitten läpi sitä tilannetta. Ja tämä kaikki yhdessä, että resursseja on enemmän, tämä palvelu tiivistyy ja tämä ihminen on niin kuin osallisena itse siinä aidosti, niin uskon, että sillä myös tämä työllisyysvaikutus syntyy. Kiitos. Seuraava kysymysvuoro, Teemu Muhonen, Helsingin Sanomat. Ole hyvä. Moi. Tuossa hallituksen esitysluonnoksessa todettiin, että nykyisin nämä määräaikaishaastattelut on mennyt pitkälti sellaisiksi muodollisiksi yhteydenotoiksi työnhakijoihin. No, tässä esityksessä sitten näiden haastattelujen määrä paikan päällä 5-kertaistuu, lisäksi paljon etähaastatteluja, virkailijoiden määrä vain 1,3-kertaistuu tai jotain, niin miten tämä yhtälö toimii? Eli miten mahdollistetaan se, että nämä muodollisiksi menneet haastattelut muuttuu jotenkin hyödyllisiksi nyt, vaikka työntekijöiden määrä kasvaa suhteessa aika vähän? Kiitos. No, ehkä jos nyt ensin minä aloitan, ja varmaan virkamiehet voi sitten täydentää. Tässä se olennainen pointti on se, että työttömän kanssa käydään ensimmäinen keskustelu jo 5. päivänä työttömyyden alusta. Nyt siinä on kulunut huomattavasti pidempi aika, noin 2 viikkoa, ja tällä hetkellä sitten seuraava on ollut 3 kuukauden päästä. Jos me ajatellaan ihmistä, joka on jäänyt työttömäksi, niin 3 kuukauttakin on pitkä aika miettiä, mitä tästä oikein tulee. Hän on joutunut jäämään pois työstä, etsii sitä, että mitä alkaisi tapahtua, mistä rupesi löytää niitä mahdollisuuksia, niin nyt hän saa tuekseen heti 5. päivänä ensimmäisen keskustelun, ja sitten seuraava keskustelu tulee 2 viikon kuluttua, ja sitten taas 2 viikon kuluttua. Eli on tämmöiset säännölliset tapaamiset, ja tälle työttömälle työnhakijalle tulee, uskoisin, että tulisi sellainen tunne, että hänestä myös välitetään, ja hänellä on joku tukihenkilö, jonka kanssa hän voi tätä aidosti käydä näitä keskusteluja. Varmasti on niin, että kaikki työttömät eivät tarvitse samanlaisella intensiteetillä sitä palvelua. Että tässä tämä laki mahdollistaa sen, että ne, joilla on selvästi se työnhaku hallussa, tietää, mitä pitää hakea, niin ne keskustelut eivät ole, eikä se tarve siihen ole niin suuri, mutta ne keskustelut käydään kuitenkin. Ja ne voidaan tehdä etäyhteyksillä aina tämän ihmisen tilanteesta riippuen. Mutta olennainen asia on, mitä tuossa puheenvuorossani alussa yritin kuvata, on se, että nyt nämä palvelut, joita monet ihmiset tarvitsevat tähän työllistymisen tueksi, on ne sitten koulutuspalveluita, on ne jotain kuntoutuspalveluita, sosiaali- ja terveydenhuollon tilan selvittämistä, niin niihin asioihin päästään käsiksi tämän työttömyyden alkuvaiheessa. Ja he pääsevät myös niihin palveluihin kiinni nopeammin, jolloin päästään korjaamaan niitä asioita, jotka ovat siellä taustalla, jotka estävät uudelleen työllistymistä. Eli kaiken kaikkiaan niin se keskustelu siinä virkailijan kanssa ei se ihmelääke ole, mutta se on paikka, jossa aina fokusoidutaan siihen, että miten tämän työttömän työnhakijan tilannetta nyt vahvistetaan, onko hänellä jotain sellaista, mitä hän tarvitsee tuekseen. Kiitos ministeri, ja Timo Meling vielä jatkaa. Kiitos. Tässä tosiaan valmistelun kuuluessa mallia on jossakin määrin kritisoitu siitä, että mentäisiin määrä eikä laatu edellä, ja se ei kyllä ole missään kohtaa ollut valmistelun lähtökohtana. Eli tämä edellyttää aika paljon sellaista ihan oikeaa asenteen muutosta ja työtapojen muutosta, jotta tämä prosessi ja kokonaisuus toimii. Tarkoitus on siis se, että joka ikisellä tapahtumalla, tapaamisella on konkreettista asiaa eteenpäin vievää sisältöä. Ja se on totta, että eri työnhakijaryhmillä on hyvinkin erilaisia palvelutarpeita, ja se vaikuttaa myöskin siihen, että kuinka pitkäkestoisia tapaamisia tarvitaan. Eli näitä niin kuin resursseja on kyllä pyritty laskemaan mahdollisimman huolellisesti sillä tavoin, että eri näkökulmat tulee otettua huomioon. Kiitos. Kiitos. Onko vielä kysymyksiä median edustajilta?
täältä salin puolelta STT. Ole hyvä, ja jos viitsit esittäytyä vielä kysymyksen aluksi, ole hyvä. Ilkka Hemmilä, STT, ja kysytään kaksi asiaa nyt kerralla. Sanoit tosiaan tässä, että ihminen, luetaan siihen, että ihminen tietää itse, mitä työpaikkoja hakee, niin voitteko vielä selventää, että mihin tässä sitten tarvitaan tämä merkittävä työvoimalisäys niihin TE-palveluihin? Ja sitten toinen kysymys, että kun luetaan, että ihminen tietää, mitä hän hakee, niin säilyykö tässä mallissa enää ollenkaan TE-toimistolla tai kunnilla mahdollisuutta osoittaa työpaikkaa, jota työnhakijan pitää hakea? Kiitos. Joo. Tämä, että ihminen tietää itse, niin tarkoittaa sitä, että tämä malli, jossa on lähdetty siitä liikkeelle, että TE-toimisto tarjoaa, tekee näitä velvoittavia työtarjouksia, joita pitää sitten työntekijän hakea. Että se perustuu siihen malliin pelkästään. Niin se on koettu niin, että se tulee tavallaan ulkopuolelta, että ikään kuin joku toinen tietää, mitä työtä pitäisi hakea. Nyt se käydään yhdessä läpi, että minne kannattaisi hakea. Sitä keskustelua toki käydään siellä TE-toimistossa, niissä palveluissa. Ja sitten tämä ihminen itse hakee, ja varmasti hän myös kysyy sitä, että missä olisi sellaisia työmahdollisuuksia, mihin hän voisi työllistyä. Ja kannustetaan hakemaan niihin, joihin on sitten realistiset mahdollisuudet työllistyä. Ja tämä ihminen sitten itse hakee. Niin luotetaan siihen, että hän tekee, hän hakee, ja sitten on seuraamukset, jos niin ei toimi, niin kuin työllisyyssuunnitelmassa on päätetty. Ja se, mihin tätä lisäresurssia tarvitaan, niin nimenomaan siihen tueksi, että on niin kuin sparraaja, kannustaja, tuki, ihminen, virkailija siellä TE-toimistossa, joka myös osaa neuvoa sitten sellaisten palveluiden piiriin, joita tämä hakija ei ehkä omalta osaltaan tule ajatelleeksi, että voisi jonkun täydentävän koulutuksen hankkia itselleen, olisi paremmin sitten työmarkkinoille niin kuin pääsy mahdollista. Ja se toinen kysymys oli sitten tämä, että voiko TE-palvelut tai kunnat velvoittaa ottamaan työn vastaan? Niin, velvoittavat. Kyllä ne säilyy siellä myös mukana, että myös sitten voi TE-toimisto, virkailija myös näitä työtarjouksia tehdä, ja niissä sitten sitä työpaikkaa sitten pitää hakea, mutta siinä tämä, jos ei hae, niin se karenssi tietenkin lievenee, eli se on, Timo Meling voi tämän kuvata tarkemmin, eli siinä se karenssi selkeästi niin kuin on pienempi, eli tämän pohjoismaisen mallin mukainen. Timo Meling, ole hyvä. Ja tosiaan sen verran täydennävä tästä velvoittavuudesta, että tässä on ajatuksena se, että työnhakijalle tosiaan ensin annetaan mahdollisuus hakea ihan vapaasti omavalintaisia paikkoja, ja puolen vuoden kuluttua alkuhaastattelusta, eli tästä ensimmäisestä tapaamisesta, niin työtarjoukset olisivat sen jälkeen velvoittavia, mutta sielläkin on säilytetty tavallaan tällainen ohjauskeino nopeaan omavalintaisten paikkojen hakemiseen sillä tavoin, että jos on jo täyttänyt tämän hakuvelvollisuutensa näillä itse valitsemillaan paikoilla, niin sen jälkeen se kunnan tai TE-toimiston tekemä työtarjous ei ole työttömyysturvan kannalta velvoittava. Toki jos se on hyvin tehty tarjous, niin osuva tarjous, niin miksi sitä ei hakisi? Sehän on niin kuin silloin asiantuntijan näkemys, että tämä paikka olisi sopiva, mutta työttömyysturvan näkökulmasta se ei tässä tilanteessa siis olisi enää velvoittava. Kiitos. Onko vielä kysymyksiä verkon kautta seuraavilta toimittajilta tai läsnä olevilta? Teemu Muhonen, Helsingin Sanomat. Ihan pieni hetki, niin ole hyvä. Voisin vielä kysyä pari kysymystä. Tässä ministeri mainitsi, että nämä työllisyysvaikutukset tulisi vuodesta 2025 eteenpäin. Tarkoittiko siis, että tulee täysmääräisinä tämä 10 000 vuodesta 2025 eteenpäin? Ja sitten toinen kysymys vielä tästä 70 miljoonasta, joka tässä lisätään, niin meneekö se rahoitus nyt siis niin, että tämä on määräaikainen elpymispaketista tuleva summa, ja mitä sitten sen jälkeen tapahtuu, kun se raha on käytetty? Kiitos. Joo, tämä 70 miljoonaa, niin se on yhden vuoden osalta sieltä elpymispaketista, mutta se on pysyväksi, se on kehyksissä pysyvänä
rahoituksena, eli se on pysyväksi tarkoitettu, mutta tämä yhden vuoden osalta se tulee sieltä elpymispaketista. Ja sitten tämä työllisyysvaikutus, niin tietenkin siis tämä VM-laskelma on, että se täysimääräisenä vaikuttaa sitten vuoden 2025 tasolla, koska ennen kuin tämä palvelujärjestelmä lähtee pyörimään ja ennen kuin saadaan ne vaikutusta arvioitua, niin täysimääräisenä se on 25 mennessä sitten vaikuttaa. Eli juuri näin. Onko vielä kysymyksiä? Jos ei ole, niin on aika päättää tämä tilaisuus. Kiitos ministeri, kiitos Ahti Avikainen, Timo Meling TEMistä, kiitos tilaisuutta seuranneet toimittajat ja muut. Ja tosiaan tallenne ja kaikki tilaisuuden materiaalit julkaistaan TEM.fi ja VN.fi-sivuilla. Tilaisuus on päättynyt. Kiitos. Kiitoksia.